Sokeaksiko minua luulet? Torriin ei tänä yönä mene kukaan! Riesu! Nyt saat kyllä kyytiä! Tästä voi olla apua, jos minulla on kiinnitettävä voron huomio toisaalle. Ronin veljen Charlien apurit tulivat hakemaan Norbertin ja veivät sen Charlien luokse Romaniaan. Norriska! Olisin vaikka voinut vannoa, että kuulin tältä askelia, mutta... Tule söpöläinen, mennään katsomaan kirjastosta. Nyt kuulin varmasti jotakin. Nopeasti, Norriska! Vahdi sinä täällä ylhäällä. Minun ohitseni ette pääse senkin saastaiset pikku viemärin rotat! Kumoitus! Tunkeutuja! Thank you.